ensimmäinen. Hello! Tervetuloa uuden videon pariin. Tällä videolla me laitetaan vihdoin mun luokkaa vähän järjestykseen. Mä en oo siis ehtinyt yhtään laitella tätä sen jälkeen, kun mä oon palannut töihin. Mä teen nyt tänä vuonna siis sitä 4-päiväistä viikkoa, että maanantait mä teen aina yritysjuttuja ja en oo koululla. Ja sit mä oon tiistaista perjantaihin sitten opehommissa. Tää luokka näyttää nyt vähän, no ei kaaokselta, mutta mulla on esimerkiksi ollut viime lukuvuonna tommoset korit ja vähän semmoista järjestystä tässä ja pikkusen lisäämässä semmoista viihtyvyyttä tai viihtyisyyttä. Mutta nyt mä siis en ole joutanut laittaa mitään valmiiksi. Mä en tullut tänne niinku kesälomalla laitteleen. Se on ihan fine, jos jotkut käy laittamassa. Hyvin ehtii myös tälleen, kun oppilaat tulee, joten nyt mä aletaan laittamaan. Mutta nyt sitä ennen te näette, kun mä kävin eilen ostoksilla ja näette mun ostosten esittelyn. No niin, nyt me ollaan Oulun keskustassa ja mä tarviin nyt semmosia sisustustarvikkeita luokan järjestykseen ja silleen, että siellä pysyy kaikki tavarat silleen niinku hyvässä kuosissa, koska mulla on siis tapana, että mulla esimerkiksi mun työpöytä, niin siis sehän aina päivän päätteeksi ihan järkyttävä. No sille mä en ehkä voi tehdä mitään, mutta että ne tavarat pysyis pikkusen paremmin järjestyksessä, niin mä tarviin ainakin semmoset säilytyskorit. Nyt me ekana suunnataan kyllä Tokmannille. Mä just pitkät pätkät selitin tässä ja tämä kamera ei ollut edes päällä. No, elikkä, no laitetaanpa nuo tohon. Ostosten esittely. Ostin luokkaan 2 tämmöstä taiteltavaa laatikkoa. Mulla on näitä jo muutama etukäteen. Nyt ostin vähän tämmöstä väriä elämään sinne. Maksoi 2 € yksi tämmönen. Tokmannilta löytyi myös tämmönen kiva kasvi. Mun mielestä tää ruukku oli jotenkin niin söpö. Niin poistotuotteista ostin tämmösen. Ja sitten mä kävin myös suomalaisessa kirjakaupassa. Suomalaisesta mä ostin tämmöisen laskimen. Nää ei itse asiassa enää ole luokkaan, vaan ne on siis Gratian tuotekuvauksiin. Me ei meillä kyllä nyt olla uusia kuvia ottamassakaan, koska me otettiin nyt ihan tässä 3 viikkoa sitten about uudet tuotekuvat. Mutta sitten kun seuraavan kerran on, niin on tämmönen kivan värinen laskin. Sitten ostin tämmöisen kynän, mikä on tämmönen, että kun vähän niin kuin tämmönen lyijytätekynä. Mutta tätä pystyy kumittamaan. Vielä yksi, minkä te ehkä äsken näitte, kun mä laitoin sen tonne piiloon, mutta ostin. Niko Saarisen uuden kirjan. Tää on eilen tullut. Ja mä siis en ole kesän aikana lukenut. Oikeastaan voisi sanoa, että yhtään. Yhden kirjan luin loppuun ennen kuin, tai mä olin sen aloittanut jo ennen kuin loma alkoi. Ja mä tein kesän aikana siis vaan ristikoita. Ennen nukkumaan menoa tein ristikoita. Aina jos oli jotakin tyhjää aikaa tähän rannalla, tein ristikoita. Niin tämä on nyt se kirja, millä mä aion herättää henkiin mun lukemisen taas. Mut huomenna me laitetaan mun luokkaan nämä uudet jutut ja sisustetaan sitä, tai ei edes oikeastaan sisusteta, vaan järjestetään, koska mä en ole ehtinyt vielä ollenkaan laittaa sitä. Joten nyt me siirrymme luokkaan. No niin, olemme takaisin luokassa. Ja nyt ei muuta kuin aletaan laittelemaan kaikki paikalleen. Mä aloittelen näistä koreista, laitan ne tohon. Ja mä ajattelin, että mä voisin tässä samalla vähän antaa mun vinkkejä. Mulla nyt lähti 5. opevuosi käyntiin, niin vähän mun vinkkejä aloitteleville opettajille, vaikka en todellakaan itsekään mikään konkari vielä ole, mutta semmoisia, mitä minä olen havainnut hyviksi jutuiksi opetöissä. Mutta nyt laitetaan hetken aikaa tää luokkaa ensin kondikseen. Mulla viime lukuvuonnakin oli yhdet tämmöset, mutta mun mielestä ne oli niin kivaa väristä, mulla oli pakko ostaa tämmöset, mutta ne mun edelliset, mitkä mulla oli, ne on mulla kyllä täällä siis ihan tallessa. Niin ne on tämmöset, hei, mulla oli itse asiassa 2 värisiä. Toinen on tämmönen, ja sitten oli tämmöstä tummempaa. Mä silloinkin olisin halunnut tämmöset vaaleanpunaiset, mutta niitä ei löytynyt. Mutta nyt löytyi. Katsotaan miten me oikein nämä nyt aseteltas. Nämä ei ole ihan samaan kokoiset, mutta ei se haittaa. Mulla on siis näissä ollut, yhdessä on ollut liimat. Nyt oppilaalle me kyllä jaettiin jokaiselle omat liimat, mutta ei se haittaa, vaikka ne olisikin tossa. Koska mulla on yhdessä sitten ollut kynät, lainakynät ja tämmöiset. Ja sitten yhdessä on ollut sitten viivottimet ja terottimet. Nyt mä ajattelin, että mä kokeilen semmoista uutta systeemiä tähän noihin lainakyniin, koska ne ei oikeasti palaudu ikinä. Ja mulla on ollut vaikka minkälaista keinoa, että mä oon niitä koittanut merkata. Joskus mä oon laittanut jonkun sulan sinne kynän päätyyn tai jotakin muuta, mutta siis ei ne oikein pelitä, joten. Mutta laitetaan ensimmäisenä nämä korit.
Okei, noi on aika kivan näköiset tossa. Vitsi, pitäisikö mun taas kokeilla? Ei ne lainakynät kyllä palaudu. Kun mä olin ajatellut, että laittaisi tähän taululle niin kuin tyyli jonkun lainapiste. Sitten olisi aina kynät, näin. Sinitaralla mulla on ennenkin ollut. Mutta sitten siihen pitäisi aina kirjoittaa oma nimi, kun sen lainaa siihen viereen. Mä näkkiin, olisiko ollut Hanna Opela ehkä? Semmonen. Mulla siis on se vaan ollut tossa, mutta sitten on pitänyt kirjoittaa nimi jonnekin tähän. Niin sitten se olisi hyvä, kun se olisi siinä vieressä. Niin ne ehkä palautuisi. Mulla on niin paljon näitä lainakyniä täällä, että ehkä mä laitan ne nytten tohon. Vaikka 3. 3 tohon. Mä mietin hetken aikaa, että mä laitan tähän nopat, koska oppilaat aina kysyy noppia. Ne on mulla tuolla omassa kaapissa ollut silleen piilossa. Mutta nyt mä päätin, että oikeasti ei se kyllä ole fiksua. Joten mä haen tähän yhteen koriin noita siis korostuskyniä, koska me tehdään tosi paljon noissa reaaliaineissa muistiinpanoja ja käsitekarttoja, koska niitä yläkoulussa tullaan tekemään myös. Niin oppilaat tykkää paljon sitten yliviivata sieltä semmoisia tärkeitä sanoja. Niin mä käyn niitä vielä hakemassa nyt varastosta lisää. No niin, nyt tässä on laatikot valmiina. Yhdessä laatikossa on korostustussit ja post-it-lappuja. Niitä voi laittaa läksyihin merkiksi. Sitten on liimat. Ja nyt vielä yhdessä on nämä kynät, viivottimet ja kumit. Ja siis tärkein meinas unohtua terotin. Ja mun mielestä nämä terottimet on kaikista parhaimpia. Joten mulla on yleensä vaan tommonen terotin tossa. Niin laitetaan se nyt sinne. Se on kyllä yleensä ollut tuossa taulun alla. Oppilaat tietää, että se on siinä. Mutta laitan se tohon, niin ei sotkeen. Mulla on siis täällä kaapissa vielä mitosluokan kirjoja, joten pitää noin vielä viedä varastoon. Ja nyt mä saan tilaa näille vihkoille, että ne ei ole enää tuossa esillä. Nyt pitää löytää vielä näille kirjoille oikeat paikat, mutta mä ajattelin, että mä voisin tässä samalla antaa vinkkejä uusille tai vastavalmistuneille opettajille. Ja ihan ekana mä sanoisin työn rajaamisen, että koittaa tehdä kaikki työhommat töissä, kaikki opejutut, jos se on mahdollista. Kaikillahan se ei tietenkään ole, koska elämäntilanteet on eri, mutta mä oon kokenut sen tosi hyödylliseksi, että kaikki jutut tekee aina täällä töissä. Mä jään aina oppituntien jälkeen tekemään ja mä en oikeastaan koskaan tee kotona noita opejuttuja. Silloin musta tuntuu, että mä oon ainakin itse paljon tehokkaampi. Ei tule tehtyä mitään ylimääräistä välissä. Saa tehtyä aika nopsaa ne. Ja sitten myös helpommin ne työasiat jää tänne töihin, eikä kanna niitä sitten mukana kotiin. Niin sen mä sanoisin ihan ykkösvinkkinä. Ennen kuin mä laitan tämmöisen julisteen tuohon mulle itselle seinälle, niin toisena vinkkinä mä sanoisin, että kysy rohkeasti apua työkavereilta, kokeneemmilta kollegoilta ja myös ihan koulun johdolta, rehtoreilta. Kannattaa kysyä aika niin kuin matalallakin kynnyksellä, eikä yksin jäädä pähkäilemään eri asioiden kanssa, niin pääsee itse helpommalla. Ei tarvitse nähdä niin paljon vaivaa niin kuin itse siihen selvittämiseen, koska todennäköisesti siihen kysymykseen joku tietää nopeasti vastauksen. Nyt mä annan mun 3. vinkin. Ja 3. vinkki on, että kaikkea niille oppitunneille ei todellakaan tarvitse keksiä itse. Kaiken ei tiettäkö tarvitse olla semmoista hienoa ja massiivista ja semmoista toiminnallista ja semmoista sirkusta, vaan ihan semmoiset perustunnitkin, että tehdään ihan kirjaa, niin nekin on todella hyviä. Kannattaa hyödyntää opeoppaita. Siellä on paljon hyviä toiminnallisiakin juttuja. Ja sitten semmoinen, mistä mä monesti vinkkaan, on semmoinen kuin Fred 3 E:llä. Niin sieltä löytyy tosi paljon. Siellä niin kuin opettajat voi itse laittaa itse tekemiään materiaaleja, niin siellä on tosi paljon, varsinkin niin kuin toiminnallisia juttuja. Ja mä oon itse asiassa itsekin joitakin sinne laittanut. Se on hyvä ja sitä suosittelen kyllä tsekkaamaan, jos kaipaa vinkkiä vaikka just siihen toiminnallisuuteen. Sitten olisikohan tämä 4. vinkki, mä sanoisin vapaa-ajasta huolehtiminen ja semmoisista kivoista jutuista, mitä sä tykkäät tehdä. Eli kannattaa pysyä niissä vähän niin kuin työn rajoissa, että ei myöskään tee liikaa hommia, koska tätä työtä voisi tehdä niin kuin todella paljon. Tässä pitää oppia sietää semmoista keskeneräisyyttä ja koko ajan on aina joku sellainen juttu, mitä voisi tehdä tai mihin voisi vaikka enemmän käyttää aikaa. Niin kuitenkin
muistaa se vapaa-aika, eikä myöskään tehdä liikaa hommia. Ja mun viimeinen vinkki on siihen, että luota sun omaan osaamiseen. Vaikka kaikkea ei todellakaan yliopistossa opeteta, niin kaikesta selviää, vaikka alkuun saattaa kaikki tuntua vähän semmoiselta kaaokselta, mutta kaikki kyllä muuttuu lopulta semmoiseksi yllättävän jouhevaksi. Eli luota itseesi ja omaan osaamiseen. Kaikki menee varmasti kyllä hyvin. Sitten mulla on täällä tämmöisiä kaikenlaisia örttejä. Meillä on siis luokassa, ei ole vielä tälle vuodelle otettu käyttöön, mutta meillä on tämmöiset sateenkaaret tai pilvet. Nämä on siis Niina Opeena matskuja. Tulostin nämä joskus ihan tyyliin ekalle opevuodelle. Meillä siis oppilaat istuu pöytäryhmittäin, niin ne saa pöytäryhmissä valita itse yhden tämmöisen ukkelin. Ja ne kaikki lähtee tältä samalta viivalta. Sitten aina kun luokassa tai se pöytäryhmä onnistuu, on vaikka kaikilla kirjat esillä heti kun ope tulee luokkaan tai tekee ahkerasti tehtäviä, niin silloin se aina nousee 2 tämmöistä sormea ylöspäin. Ja sitten tätä kestää niin kuin viikko maanantaista perjantaihin ja sitten viikon päätteeksi katsotaan, että mikä ukkeli on korkeimmalla ja sen mukaan pöytäryhmä sitten saa jonkun palkinnon. Ja oppilaiden kanssa on sitten ne on saanut vähän itse päättää, että minkälaisia olisi semmoisia hyviä palkintoja. Ja sitten ne aina vaihtelee. Esimerkiksi on ollut vaikka sisävälkkää. Sitten meillä on ollut semmoinen välkkä, missä saa vaikka pelata pingistä tai lautapeleillä pelata. Hitti on läksytön päivä. Se ei todellakaan tule aina, mutta joskus saattaa tulla. Ja tämmöisiä juttuja, että semmoisia pieniä juttuja. Mä oon aika varma, että tää voi jakaa mielipiteitä tommonen, että onko toi hyvä. Mutta siis me ollaan ainakin koettu se hyväksi ja oppilaat on siitä ainakin meidän kokemuksen mukaan ihan tykännyt. Ja tässä niin kyllä siinä aina vaihtuu se, että mikä pöytäryhmä on korkeimmalla. Ja sitten aina kun vaihellaankin. Ja oppilaat kyllä mun mielestä tosi hyvin myös toisia tsemppaa ja muistuttaa sille, että hei, että käy hakkea äkkiä kirjat ja näin. Tuo on ainakin ollut toimiva. Ei ole tälle lukuvuodelle vielä laitettu, no on siis edelliskeväältä vielä noi ukkelit, että mä nyt ehkä otan ne pois ja pitää nyt funtsia, että otetaanko me tää uudestaan käyttöön. Meillä on siis tuolla semmoinen luokan yhteinen palkintopurkki, johon oppilaat kerää koko luokkana yhdessä tämmöisiä. Ja sitten kun meidän yhteinen tavoite saavutetaan, meillä on nyt 15 ollut, että pitää nyt kerätä, voisi toki ehkä olla pienempikin, niin 15 tähtisilmää, niin sitten luokka saa jonkun yhteisen palkintohetken. Ollaan katsottu vaikkapa elokuvaa tai joskus on ollut bingo. Bingo on ollut hyvä. Ihan bingokone ollaan tuotu. Mutta nyt mä näytän vielä siis yhden. Kyllä mä varmaan vielä näytän muutenkin, mutta toi lomakelaatikko. Toi on tosi hyvä. Mä Ninni Opeen Instagramista joskus silloin, kun mä itse ihan mun ekoja opevuosia aloittelin, niin tämmöisen lomakelaatikon. Tässä on joka päivälle oma tämmöinen lokero. Maanantai, tiistai, keskiviikko, torstai, perjantai. Ja tähän sitten aina kun tulostaa vaikka valmiiksi jotakin monisteita, niin voi helposti laittaa tähän. Nyt mä ajattelin, että mä teen vielä yhden tommosen jutun kanvalla. Mä teen tommosen muistilistan virkkeeseen ja lauseeseen. Mä oon aikaisemmin ton, mikä mulla tällä hetkellä tossa on, niin sen löytänyt kanvasta. Mutta koska se on tossa vesihanaan vieressä, niin se on mennyt ihan tommoseksi, siis se on kastunut. Mulla on ollut tämmönen taulu, tämmönen tsemppitaulu. Niin mä ajattelin, että mä voisin vielä katsoa, löytäisinkö mä tähän nyt jonkun semmoisen suomeksi jonkun kivan jutskan kanvasta. Löytyi valmis tämmönen kiva, niin tää löytyi siis ihan kanvasta, mä en muokannut tätä ollenkaan. Ja nyt mä vielä tekasen itse semmoisen muistilistan virkkeeseen. Siis mä tykkään tosi paljon kanvalla tehdä aina kaikkia tämmöisiä kivoja juttuja. Sitten mä koitan aina samalla miettiä semmosia, että ne on siis mun mielestä kivoja ja visuaalisia, mutta sitten myös semmosia, että oppilaat tykkäis niistä. No niin, nyt on kaikki 3 julistetta valmiit. Käy vaan hakemassa ne ja vielä kiinnitetään, niin sitten olemme valmiita. Ensimmäinen. Mutta siis mä tajusin, että mä tulosin tämän A4 tuohon. Näin. Ja sitten laitan vielä nämä säännöt. Näin. Me olemme valmiita. Nyt mä näytän teille vielä semmoisen laajakuvan, miltä täällä mun luokassa oikein näyttää.
siinä tuli nyt vähän järjesteltyä luokkaa ja annettua vinkkejä uusille ja aloitteleville opettajille ja no miksei konkareillekin. Kommentoikaa, mitä vinkkejä sä antaisit uusille opettajille. Jos täällä on muita opeja katsomassa, niin kirjoittakaa tonne kommentteihin vinkkejä. Saatan vaikka itsekin sieltä oppia sitten taas jotakin uutta, mutta kiitos kun katsoit videon tänne saakka. Tykkää videosta, ota mun kanava tilaukseen ja me nähdään taas ensi videossa. Ja hei, itse asiassa saa myös kommentoida, minkä tyyppisiä videoita te haluaisitte nähdä täällä YouTuben puolella. Onko enemmän opejuttuja, yritysjuttuja, urheilujuttuja vai jotakin haasteita, niin kommentoikaa. Kiitos kun katsoit videon. Nähdään ensi videossa. Moi moi!